Äijät oli tiukan Joo, pelottavia. Turppelee, tänne uskallat tulla takaisin, kun on noin tosissaan. Jos me löydetään takaisin. Niin. Teisko. Mennään Teiskoon. Mennään Jämille sinun terassille. No just sinne, Joo. hyvä. Malmilla on lounasaika. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja go. Junarata ja motari. Ja toi silta. Tuossa, tuolla on tuo punainen rakennus. Jep. Se on silta ja siitä mennään. Joo. Siihen on aikaa nytten. 1300 jalkaa, 70 notsia. Onks tää nyt lähtöpaikka? Tarkista nyt. Ton sillan päällä on meidän No lähtöpaikka. munkin mielestä. Joo, se on Okei. Me löydettiin lähtöpaikalle, Miika. Tää on jo... Mitä tässä on hirveästi aikaa? No kun en mä tiedä. Se on kone ihan vinossa. Pikku Luisu on ihan poikaa tässä. Kone ihan vinossa. Niin on, koska mä poljen tätä vinoa. Toi joskus. Ei, tossa, kato! Ei oo, onks se? En tiedä. Ei se kyllä oo, ei mitään oo. Kato. Siinä on kuvat hankalia. No mun mielestä olisi pitänyt olla järjestyksessä. En mä tiedä. Otas, en mä noita kuvia kyllä kerkeä katsomaan. Voi juman kavi. Otetaan tavoitteeksi löytää edes yksi kuva. Okei, yksi kuva edes. Yksi kuva otetaan tavoitteeksi. Edes Okei. yksi kuva. No, Voitteko te etsiä meillä tällaisen? Missä piussa? Meitä on lokattu kääntöpaikalle tässä. On vai? Pitikö tää saavuttaa vai lähteä tästä 213? Saavuttaa ja sitten tehdään minuuttikaarto. Minuuttia 10 sekuntia. Kun me näin tähän jouduttiin? En mä tajua. Me oltiin ihan aikataulussa äsken. Onko se hitto edempänä? 3, 4, 1. Se on niinku tossa. Se olisi ollut edempänä. Aja sinne päin. Se on tuolla se kääntöpaikka. Laitat sisään ja urkoon. Ei se nyt auta, me ollaan jo myöhässä. Tähän meni nyt tässä. Saat lentää niin urkoon, kun saat tästä purkista irti. Okei. Kato korkeus, nousee koko ajan. Joo. Minuutti 10 sekuntia ollaan jäljessä. Pidä urko auki. Niin... Joo, mä pidän urkua auki 90. No, Nyt mennään lujaa. Mut tiedätkö mitä me on sentään eksytty? On sekin jo jotain. Ei joo, no onhan tää nyt ihan huima suoritus verrattuna aikaisempaan. Hei! Hei, nyt ollaan lähellä. Kato kuva! Ota merkkaa. Onko? En mä varma. Merkkaat ihan sama. Tossa! Mikä? Sua. Hävis toi suo. Toi. Ootko varma? Merkkaa tohon noin. Tossa. Ootko varma? Olen, no tiedätkö missä me ollaan? Joo, tiedän. No hyvä. Mikä numero 1? Ota pois. Pysyykö sun suunta? Pysy. Vissiin. Kato korkeus. No kato. Mä käytän nopeutta hyväkseni. 2822, 3242, 2852, meidän pitäisi olla tien päällä. 2845, hidasta. Pikkasen myöhään tulee pupulta ilmoituksia. Ampiainenkin mukana. Makea. Yksi ilmavoitto, hei. Hyvää henkilökuntaa on niin vaikea saada halvaa. Ja risteys, kato, seuraa taas. Semmonen tasainen lentäminen voisi olla avain menestykseen, mutta tää on kyllä aika hauskaa, mun täytyy sanoa. On. Me ollaan aivan tasan varmaan ensi vuonna täällä mukana kanssa. Tiedätkö mitä me tehdään ensi vuonna? Me treenataan sitä varten. Sitten tuolla on meidän tarkastuspiste. Nyt tarkkana Niika, nyt puhu mulle. 3, 2, 1, aika! Ja nyt! Totta ei tule mökin mukaan, jos kosteus tiivistyy Venturi-ilmiön takia kaasuttimeen. Venturi-ilmiö. Mä jostakin googlasin sen, en tiedä mitä se tarkoittaa. Aerodynaamista jarrutusta. Näin, joku ilmavoimien kaveri voisi katsoa. Miten laskeudutaan. Ja Oskar Bravo-Zulu löysi takaisin kentälle. Sitä voidaan pitää menestyksenä. Onhan tää Teisko.